Meillä oli pientä näkemyseroa coachin kanssa siitä, että miten tämä treeni kannattaisi toteuttaa. Muut vasta eräilee ja mä oon täällä jo ailemassa treenipaikalle. Treenin tärkeimpänä tavoitteena olisi nyt sitten voittaa tää mäki. Rata auki! Paljon korkeammalle boksille en pysty hyppäämään. Tervetuloa vlogiin ja täällä ollaan nyt sitten taas Pajulähe Alppimajan huoneessa. Huoneen happipitoisuus on itse asiassa tällä hetkellä 16,3 ja tästä lähtee käyntiin 3 viikon kova leirijakso. Huomenta, se olisi tuplaviikkopäivä taas ja olisi tosi raskaita päiviä. Monesti aina siihen toiseen treeniin lähtiessä saattaa olla tosi semmoinen väsynyt fiilis ja sinne pitäisikin niinku koittaa aina silleen mahdollisimman hyvin saada väliä niiden 2 treenin välille. Ja sen takia mä nyt sitten tänään koitan nyt tämmöistä, että mä vähän aikaisemmin heräsin. 7 soi herätys ja vähän tuossa 8 nyt sitten ajelemaan kohti treenipaikkaa. Se on aika perinteinen silleen, no en tiedä onko muissa lajeissa, mutta ainakin kestävyysjuoksussa mä oon vähän huomannut semmoista ajatusta siitä, että mitä aikaisemmin lähtee treenaamaan, niin sitä parempi on sitten urheilijana. Ja no, ihan niinhän se ei mene, mutta kyllä mä toisaalta ymmärrän sen ajatuksen siinä. Silleen, itse en ole yleensä tosiaan ollut se, joka niin kaikkein aikaisimpaa on lähdössä tekemään treeniä, mutta niin mä ymmärrän sen ajatuksen siinä vähän silleen, niin että tässä vähän tulee itsellekin semmoinen fiilis, että vitsi onkin, nyt mä oon muuten kova tyyppi, kun muut vasta eräilee ja mä oon täällä jo ailemassa treenipaikalle, mutta itse tykkään kyllä useimmin sillä vähän myöhäisemmällä aikataululla sitten priorisoida sitä nukkumista, kun se on kuitenkin se, mikä oikeasti tekee sitten paremmaksi urheilijaksi. ohjelmassa olisi 8 kertaa tonni. Vielä tässä tiellä ees takaisin. Siitä jo tietää, että oli ihan hyvä nimenomaan VK-treeninä, kun lähti viimeinen veto, niin ajattelin just siinä silleen, että niin, pika veto, mutta ei ole yhtään semmonen fiilis, että onneksi on jo viimeinen veto, että en jaksaisi sitä enempää, vaan nimenomaan oli semmonen, että ei tässä, jos treeni jatkuisi vielä enemmänkin, niin ihan hyvin jaksaisi vaikka 10 tai vaikka 12 iltapäivällä sitten toinen VK-treeni, olisi sitten VK-nelkuja. Mä saan nyt seuraksi tähän Luxemburgista
nuoria juoksijoita kaveriksi silleen, että se heidän valmentaja on tuonut sen ryhmänsä tänne näin ja siinä nyt on siis tälleen sopivasti vähän niin kuin Suomi-kontaktiin, miten ne on sitten tänne Pajulahteen päätynyt. Itse asiassa tässä on semmonen pikku flashbacki nyt vlogin numero 2, jossa mä oon siis Puolassa ja siellä mä olin just nimenomaan tämän Luxemburgin porukan kanssa. Nyt on siis urheilijat on aika lailla vaihtunut sitä ryhmästä, mutta valmentaja on edelleen sama, niin se on nyt sitten ihan hauska, että nyt ne on sitten Suomessa ja vedetään nyt sitten täällä, kun sit silloin vedettiin Puolassa yhteistreeniä, niin nyt sitten vedetään täällä Pajulassa. All right, let's get to it. Eilen oli 200 metrin ylämäet, yksi sarja siinä ja sitten mentiin halliin ja siinä sitten 200 metrin vetoja siinä radalla. Mä oon aika useasti tehnyt tommosia 200 metrin ylämäkiä, niin kyllä toi mäki, missä eilen teki toi hiekkamäki, niin se on kyllä ärsyttävin mäki tehdä sitten. Se on silleen, kun se jyrkkenee just siihen loppuun vielä se mäki, niin oli jotenkin vähän raskaan tuntusta. Mutta ainakin se teki sitten sen, että kun teki sitten niitä 200 siinä radalla, niin ne kyllä tuntui sitten hyvältä. Niihin löytyi jotenkin tosi hyvä rentous ja pysyi laktaatkin silleen tosi alasena, että oli kyllä kokonaisuutena hyvä treeni. Tänään saa tuntea itsensä kestävyysjuoksijaksi. Ohjelmassa olisi 30 minuutin yhtäjaksoinen VK. Toi on pisin yhtäjaksoinen pätkä, mitä mä teen VK:ta ja kovin useinhan mä en tommoista tee, mutta tänään se olisi ohjelmassa. Tässä nyt aurinko alkaa sen verran laskemaan, että jos sen verran alkaa hämärtymään, niin on sitten heijastinliiviä sen tämän päällä. Mä tulin sen takia tähän tutulle tielle, kun tää on tässä silleen kiva tehdä, kun tietää suurin piirtein vähän, että minne asti mä oon juoksemassa ennen kuin mä käyn takaisin. Hahmottaa sen kokonaisuuden enemmän sen matkan kautta kuin että tuittaisi koko ajan vaan kellosta silleen, että kauanko on mennyt. Monesti mulla on tuommoissa pidemmässä VK:ssa käynyt silleen, että vaikka se happutasoltaan pysyisikin just siinä missä haluaa, niin sitten ihan vaan sen takia, koska se kestää niin pitkään, niin se alkaa silleen viimeisillä minuuteilla sitten vähän väsyttämään. Mut nyt siis pysyy tosi hyvä semmonen vahvuus ihan sinne loppuun asti, että oli oikeastaan tosi kiva tehdä tommonen, että selkeästi on kyllä nyt mennyt VK eteenpäin tässä jo niinku lyhyessä ajassa. Tänään olisi 300 metrin vetoja ja mulla oli alun perin suunnitelmana se, että mä menisin tonne halliin tekemään ne, mutta nyt kun täällä on vielä tämmönen
aika lämmin marraskuinen keli, että 10 astetta näyttää lämpömittari tällä hetkellä, niin ajattelin, että nyt kun ne pystyy vetämään kuitenkin tässä pihalla, niin joulukuussa viimeistään alkaa kuitenkin ärsyttämään se, että kun joutuu kaikki treenit tekemään hallissa, niin tullaan nyt sitten tähän pihalle vielä, kun nämä pystyy tässä pihalla tekemään. Tänään on luvassa vähän kovempaa vauhtia ja meillä oli pientä näkemyseroa coachin kanssa siitä, että miten tämä treeni kannattaisi toteuttaa. Että valmentaja sanoi, että tehdään pidemmällä palautuksella, 90 sekunnin palautuksella, että ei tavallaan se lyhyt palautus tekisi semmoista niin kuin ylimääräistä painetta tähän treeniin ja pystyisi sen kautta niin kuin nimenomaan koittaa hakemaan sitä rentoutta siihen vauhtiin. Kun taas sitten itse oli sen kannalla, että tehtäisiin selkeästi lyhyemmällä 60 sekunnin palautuksella, jolloin päästäisiin niin kuin ehkä just lähemmäs sitä, mitä kohti ollaan menossa. Me tuosta jonkin verran keskusteltiin ja lopulta sitten tosiaan valmentaja sitten päätti sen, että tehdään se sillä 90 sekunnin palautuksella. Ja itse asiassa sitten kun se oli päätetty, niin mulle tuli just semmoinen fiilis, että tosi hyvä, että piti päänsä, koska toi on ehkä just se juttu, mistä mä viime vlogissakin puhuin, että helposti lähtee koventamaan sitä treeniä liian ahnaasti ja nimenomaan sitten se kokonaisuus alkaa vähän silleen hämärtymään. Valmentajalla se on päässä se kokonaisuus, urheilijalla näkee ehkä vähän enemmän silleen putkinäköinen. Että ehkä päivän opetus on se, että kuunnelkaa teidän valmentajia. Ollaan takaisin taas täällä mäessä 2 kertaa 10 kertaa 200 metriä olisi nyt sitten tässä. Treenin tärkeimpänä tavoitteena olisi nyt sitten voittaa tää mäki. Sanotaan, että viikko sitten ei se nyt huono treeni ollut viikko sitten myöskään, mutta kyllä mä silti sanoisin, että tällä hetkellä tilanne on vähän 1-0 tuolla mäelle, että nyt koitetaan ottaa revanssit. Joo, ei se helpolla päästä se mäki, missä eilen teki treenin, mutta kyllä mä siltä sanoisin, että nyt tilanne on 1-1. kertaa 400 metriä. Tässä nyt vähän paha, kun edellisen kerran kun teki näitä, niin oli niin hyvä päivä, että väkisinkin varmaan vähän vertailee sinne, mutta tärkeintä on se fiilis, että sen tunnistaa kyllä omasta tunteesta, jos lähtee vähän liikaa puskemaan tässä noita vauhteja. Ei auta muuta kuin vaan lähteä tekemään.
Varokaa juoksijoita! No, ei se ole 18 enää jäljellä. Tässä kohti on aina tärkein löytää vaan semmonen flow, että ei oikeastaan edes laske montako jäljellä, vaan antaa mennä vaan. Rata auki! Vähän joutuu komentamaan muita hallilla olijoita. Mä oon huomannut sen, että monesti silloin, jos joutuu vähän huutamaan, niin yleensä silloin myös vauhti saattaa pikkusen ottaa kovennusta siihen vetoon. Vastaan mä viime vlogissa sanoin sitä, että VK on nyt ottanut vähän takapakkia, että taso on siinä halempia. Nyt sitten jo seuraavassa en sanoisi, että VK on mitenkään heikolla tasolla, vaan ennemminkin suunta on ylöspäin. Ja sitten mennään taas. En kyllä sano sitten miksikään maaliksi, mutta maalaaminen on kyllä kiinnostanut mua pitkään ja tuossa syksyllä sitten vihdoin sain aikaiseksi silleen, että vähän testasin tätä maalausta ja tykkäsin kyllä sen verran, että otin sitten maalausvehkeet tänne leirillekin mukaan ja no ehkä ennen kaikkea tää on semmonen terapeuttinen hetki tehdä tätä maalausta ja mä tykkään tässä myös paljon siitä, että mitään ei pysty perumaan, että mitä tahansa väriä tuohon nyt laittaakaan, niin sen kanssa on elettävä ja koko ajan niin kuin mentävä vaan eteenpäin. We don't make mistakes. We have happy accidents. Ei pysty tekemään sitä peruskumoan näppäintä, mitä tietokoneella työskennellessä on tottunut sitten käyttämään. No, tämmönen tässä nyt tuli. Leirin viimeistä kovaa treeniä viedään. Ei oo mikään överikova, mutta kyllä tässäkin hiki tulee. Mä juoksen alle eka kiihtyvän 2 tonnia silleen, että eka tonni on 3 minuuttia ja sitten kiihdytän toisen tonnin silleen. No katsotaan, varmaan 2.50, 2.45, jotain sitä luokkaa. Ja sitten loppuun tulee niin nopeuskeskityttänyt 10 kertaa 200 metriä sitten semmoista. Semmoista tonnikin tosi tahtia. Toi ensimmäinen tonni 3 minuuttia, niin lähtökohta on se, että ajattelee, että okei, tämän pitäisi nyt tulla tosi helposti, niin silloin se yleensä ei ihan niin helpolta tunnu, mutta sitten kun toiseen tonniin lähti kiihyttämään, niin oli kyllä kiva huomata semmonen tosi kiva vaivattomuus siinä vauhdissa. Nyt tästä vähän pidempi palautus ja sitten vielä 200 metriä. Tommosia 28, 29, 200 metrisiä. Toki siinä oli nyt 60 sekunnin palautus, mikä silleen lopulta tuntuu aika lepposelta jopa, mutta tästä niinku pikkuhiljaa mennään sitä kohti, että pystyisi vetämään samanlaista vauhtia samanlaisella hapolla, mutta sitten sillä niinku 45 sekunnin palautuksella, mikä sitten jo vaikeuttaa tätä aika paljon. Eilen tosiaan oli leirin viimeinen kova treeni ja oli sen myötä ehkä jo vähän siirtymässä semmoiseen kevyemmän viikon fiiliksiin, mikä tosiaan ensi viikko sitten tulee olemaan. Mutta tänään piti toki sitten vielä sunnuntaina vetää pitkä lenkkiä. Ei ihan suoraan sanottuna ei huvittanut yhtään lähteä pitkälle lenkille, mutta ei nyt ollut mikään paha lenkki kuitenkaan, että tuli tehtyä nyt sitten sekin. Ja nyt sitten saakin alkaa pääsemään vähän niin palauttavan viikon tunnelmiin. Mut kiitoksia oikein paljon, kun oot kattonut video ja palataan treeneihin ensi vlogissa sitten, että paina tykkäys, tilaa kanava ja käy fanituotekaupassa katsomassa. Sinne tuli nyt uudet paidat niin kuin tämän kauden väreissä, että ei muuta kuin nähdään ensi vlogissa. Kippari kuittaa. Stranger Things Tale My Sen vlogi-introonhan tarvitaan totta kai semmonen vertavuotava nenä, niin tässä nyt Halloween meni jo, mutta tässä tulee nyt sitten resepti, miten pystytään tekemään tekoverta.
sanotaan, että verta on ainakin nyt tarpeeksi.